ihan urpo vaan. No, mennään urheiluun. Kotimaisen lätkäkauden, eli Laheks jääkiekkokauden, alkuun on aikaa tasan 2 viikkoa. Me laitettiin taitoluistelevat toimittajamme Koroven Kiira selvittää, että mitkä on tämänhetkiset voimasuhteet maanse Tampereen suunnalla. Joo. Tampere on tunnetusti kiekkokaupunki henkeen ja vereen. Täällä käydään joka vuosi kova kamppailu Tampereen kiekkoherruudesta Ilveksen ja Tapparan välillä. Viime vuonna voiton vei Tappara. Mitenkö hän käy tänä vuonna? Kysytäänpäs Jannelta. No Janne, milläs reseptillä Ilves kukistuu tulevalla kaudella? No tiukka puolustuspeli ja täytyy tehdä aina yksi maali enemmän kuin Ilves. Kysytäänpäs sitten, mitä Ilveksen leirissä ollaan mieltä. Milläs eväillä, Pasi, Tappara kukistuu nyt tulevalla liigakaudella? No ainakin ensimmäiseen otteluun, niin mä toivon, että säkin Kiira käännyt kannustaan oikeita joukkuetta ja kovasti kannustat, niin eiköhän me voiteta sinne. No Tampereella on jokaisen pakko valita leirinsä. Se on joko tai, Ilves tai Tappara. Huhujen mukaan jopa työpaikkahaastattelussa on kerrottava, kumpaa väriä tunnustaa. Nyt ollaan täällä Tammelan torilla, jossa tähän aikaan syksystä puhutaan tietenkin tulevasta liigakaudesta ja syödään mustaa makkaraa. Käydään nyt vähän kyselemässä, että kumman osakkeet ovat korkeammalla. Kumpi voittaa tulevalla liigakaudella Mansen mestaruuden? Ilves. Ei sitä kukaan tiedä, se täytyy pelata ensin. No mitä luulet? Mä luulen mitään. Mä oon niin monta vuotta luullut väärin. Niin... No kumpaa kannatat? Tapparaa tietenkin. No toivon, että Ilves. Miksi oot ollut aina Ilveksen kannattaja? No, mä olin silloin 16 vanha, kun mä tein valintani ja... Sen aikana yksi perustelu, että Ilveks oli kivemmat peliasut kuin porkkanahousuilla.